Valahiihto. 1 000 000 metriä, 1 000 000 euroa. Tammikuu 2021. Pari viikon sisään mulle tuli 2 vuoden tuomio. Korkoinen yli 500 000 verovelat. Ja vain hetki sitten eläkkeelle päässeen äitini kuolema. Oikeustaistelua mä en lähde edelleenkään selittelemään yhtään mitenkään. Mä sanoin silloin ja sanon nyt saman. Mun elämänhallintani oli täysin kadoksissa noina vuosina, kuten on avoimesti ja julkisesti kertonut. Korkki oli jatkuvasti auki, nyt korkki on ollut kiinni jo kohta 3 vuotta ja se on lopullisesti kiinni. Mun olisi pitänyt pystyä hoitamaan nämä asiat paljon paremmin aiemmin, mutta en pystynyt. Syyllisiä on täysin turhaa etsiä muualta kuin peilistä. Tullut tuomio tarkoittaa itselleni lähtökohtaisesti 3 asiaa. Ota vastaan rangaistus kuin mies, kanna vastuu ja hoida määrätyt velvoitteet. Näin myös teen. Jotain piti keksiä nopeasti. Valtion korko on 7%. Mun tapauksessa se on noin 3 000 euroa netto per kuukausi, jota olen koko ajan maksanut. Aiemmin mä olisin vetänyt viinaa monta viikkoa putkeen ja yrittänyt hukuttaa murheitani. Enää se ei ollut vaihtoehto, onneksi. Sitten mä löysin hiihdon ja Kaisa Mäkäräisen leirin, jonne suksin lähes suoraan oikeussalista. Mä olin sen leirin huonoin hiihtäjä ylivoimaisesti. Tasapainon vuoksi mulla oli myös leirin paskimmat jutut. Eksyin toistuvasti, hoipertelin ja kaatuilin missä sattuu. Jokainen ylämäki oli selviytymistaistelu. Leirillä syntyi ajatus valahiihdosta. 1 000 000 metriä kuukauteen myyn jokaisen metrin eurolla. Melkein heti hiihtoleirin jälkeen äiti lähti taivaisiin. Se tuntui melko kohtuuttomalta, mutta ei auttanut. Mä purin kaiken tuskan treeniin, töihin ja taas treeniin. Kuten varmasti moni mun, etenkin sosiaalisen median seuraaja on huomannut, lapset on mulle kaikki kaikessa. Ja mulla on käynyt kauhea tsäkä lasten äidin kanssa. Meillä on edelleen ihan supervälit ja kaikki toimii. Vanhempi lapsesta on nykyään tosi hyvä treeniseuraaja, tulee hiihtämään myös valahiihdon osuuksia. Onneksi mun duuni eli Valavuori Live Talk Show kulkee mun mukana jatkuvasti ja mä voin tehdä shown mistä tahansa ja koska tahansa. Se on helpottanut merkittävästi sekä treeniä että lasten kanssa oloa. Viimeistely valahiihtoon on sujunut vuokatissa lasten kanssa ja viimeiset viikot on mennyt levillä. Kuten olette ehkä huomanneet, huumori on iso osa mun elämää, etenkin huono huumori ja usein melko rankoissakin paikoissa. Mun tavoite on siis hiihtää 1 000 000 metriä kuukaudessa ja myydä jokainen metri eurolla. Hiihtopäiviä on 30, joiden aikana te tulette näkemään monia tunnettuja suomalaisia hiihtämässä rinnallani. Ja samalla me tehdään Valavuori Live Talk Showta joka päivä. Mun pitää siis hiihtää keskimäärin vähintään 33 kilsaa per päivä 30 päivää putkeen. Valahiihdon ajankohta on 14. helmikuuta - 16. maaliskuuta. Tapahtumapaikkana upea Suomen Lappi ja Levi. Valahiihto päättyy suurin juhliin Levin Hulluporo-areenalla, jossa nähdään monia ystäviäni esiintymässä. Liput sinne tulee myyntiin ihan lähiaikoina. Kiitos kumppanit, katsojat, seuraajat ja kaikki muut, jotka olette mua niin kovasti tsempanneet. Ja tietenkin kiitos coachit. Voitte ostaa metrejä ja niihin kuuluvia tuotepaketteja osoitteesta valavuori.com. Erikoiskiitos myös sinne vasempaan syvään päätyyn kaikille känselöille ja muille vinkujille. Te toimitte mulle suurena liekkinä ja maailman parhaimpana mainostoimistona. Maximum Attack.